On sääntöjä. There's rules, baby. Jahas, minkälaisia? No chicks in the tour bus. Ei muija keikkabossi, ei toimi. Bussiin! No way. Kun me lähdetään rundille, mimmit jää himaan. So stay home, bitch. Hei, se on minä, joka on keksinyt tämän koko homman. Niin, nobody puts baby in the corner. Itse sinne sano. Sä et vieläkään uskalla kaksintaistella kanssani. Fagis. Ei ole fagis. Minä olen snigis. Siinä on suuri ero. Fagis. Snigis. Fagis. Ja pelkuris. Okei. Niine töötä tein. Niine tappaa sinun fucking old school way. Mano. Kaksi miestä. Lue tämä, se koskee timantteja. The queen needs diamonds. Back. Oh dear, quick, follow me. Oh God. Here. These are the precious pendants I've sworn to be buried with. Mikä hätälä? What is oikein wrong? Two of the diamonds are missing. Kaksi timantteista puuttuu. Mitä hittoa te teette täällä? Missä teidän vaatteet on? Maareisin mukaan kikkeliä ei saa vangita, se kutistuu. Mitä? Kikkelistä puheen ollen. Kardinaalin armahdus. Odota. Trevillelle pikku pervolta. Sullahan on kokonainen postikonttori näin. Kas tässä? Hyvästi. Julmaa. Niin, todellakin. Hitto vielä! Tulla nyt jo! Nähdään myöhemmin. Sinä ansaitset pokeron kaikesta vaivannäöstäsi. Tämähän on ihan niinku teatterissa. Alatteko tekin itkemään, kardinaali? Vaan tuo nuori mies on syyllistynyt murhaan ja hänet pidätetään. Minun poikani ei mene vankilaan. Ei vain, mutta sehän sopii kalvinisti. Ritsi! Huomasitko? Taas se vaan puskee sieltä se känkkäränkkä. On niin hyvä meininki kerta kaikkiaan, että täytyy pistää ihan pari teepaitaa. Siellä on lippispäinen kaveri, ole hyvä, ja tonne menee kanssa jollekin. Ja nyt nelinkertainen hurraa-huuto kunkkelille, elikkä minulle. Hurraa! Lopettakaa! Poikki! Mitä? Mä en jaksa tätä enää. Mikään ei niinku olettas. Missä ei ole minkään eikä sitä rakennetta. Tekisin mieluummin töitä Tampereen. Ei kun Turussa. Kukahan se Turun kaupunginteatterin johtaja tänä päivänä onkaan? Oskari. Eikö nyt turpaa kiinni? Pedrolino odottaa. Oskari, ei nyt pidä mennä ihan äärimmäisyyksiin. Ihan hyvin on mennyt tähän saakka. Ehkä pikkasen oli liikaa maskia tossa lopussa. Hetken aikaa mä luulin, että sä oot ihan paska jätkä. Jos meidät ois tapettu, niin I would fucking kill you! Mutta mehän ollaan kuitenkin... Kolme moskettisoturia. Pronto!